Suomi ensin! Suomi ensin! Suomi ensin! Suomi ensin on kansallismielinen puolue. Toiminnallaan puolue vaalii suomalaista kulttuuria, perinteitä, suomen kielen asemaa. Tänään on taas todella merkittävä päivä meille kaikille, koska kannattajakorttien keräys alkaa nyt. Tavoite on saada 3 kuukauden sisällä kerätty kortit, jotta Suomi ensin ry:stä tulee Suomi ensin puolueeksi. Suomen kielen asemaa. Vastustamme kotimaamme kolonisaatiota ja tuemme syntyperäisten suomalaisten pysymistä enemmistönä kotimaassamme. Jihadistitulos! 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 Vaadimme peräänantamatonta toimintaa kansallisomaisuuden, kansallisen ympäristön, maaseudun, kansallispuistojen ja muiden luonnonsuojelukohteiden säilyttämiseksi, suojelemiseksi ja huolehtimiseksi. Selvä. No niin, kiitos kovasti tulitte paikalle. On todella hienoa, että on näin runsaslukuisena. Tulkaa tänne lähemmäksi vaan. Eli meillä on nyt tässä useampia puhujia. Ja meillä on nyt tässä näin Panu Huhtanen, joka on siis tää Vihdistä, tää legendaarinen Huhtanen.